Varmasti osittain johtuu siitä, että vauhti on pikkusen enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. 99 metriä. Vesa Hakala on sitten seuraavana hyppyvuorossa. Ja Vesalle tietysti tuollainen samanlainen hyppy kuin Haiko Hungerillekin, niin hän siirtyisi saksalaisen johtoon ja saksalaisen edelleen. Ja mikäli sitten pituutta tulee enemmän, niin sen lähemmäksi kärkeä hän tässä vaiheessa pääsee. Tarvitsisi noin 92 pistettä siirtyäkseen kärkeen. Oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 17. Vesalle edelleenkin tosiaan tuottaa tämä V vähän semmoista väkinäistä hyppäämistä. Se ei ole luontevan näköistä vielä tällä hetkellä Vesalle ja uskon, että todellakin ensi vuonna tullaan näkemään Vesalta hyviä hyppyjä. 93 metriä, 152,9 ja kuudenneksi. Ja varsin tasaisesti antavat myöskin arvostelutuomarit Vesalle tuosta hypystä pisteitä. Ensimmäisen kierroksen jälkeen 16 on juuri näiden keltapukuisten miesten joukkuetoveri tässä kuvassa. Magnus Westman, 94,5 metriä on hänellä pohjalla ja tämähän on juuri se hyppää, josta keskusteltiin ensimmäisellä kierroksella ja hän sitten pääsi meidät sillä tavalla yllättämään, että oli paras ruotsalainen, mutta nyt tämä toisen kierroksen hyppy taas sitten oikeastaan palauttaa tämä meidän keskustelumme sinne alkuperäiseen aiheeseen. Joo, kyllä Magnus on ollut pitkään Ruotsin joukkueessa mukana ja aina silloin tällöin hypännyt suhteellisen hyvin. On semmoinen tasainen taso ollut kaiken aikaa. Nyt tällä kertaa hän epäonnistui aika pahasti ja tietää sitä, että tuo sijoitus putoaa kovasti tässä tämän hetken 8 kärki. Mihal Jessin siis todella hyppäsi peräti 108,5 metriä ja Christoph Dufnerkin esitti erittäin hyvän hypyn. Ranskan Nicolas Jean Broston ehkä tässä vaiheessa sellainen pienoinen yllätysnimi tuolla 8 kärkijoukossa. Kyllä. Italian Ivan Lunardi miettii siinä, että minnekähän asti sitä saisi tämän toisen kierroksen hyppynsä lentämään. Tietysti jos sitä pelkästään saisi vain miettiä, niin hyppäisi niin pitkälle kuin mahdollista, mutta se pelkkä miettiminen ei riitä. Ivanin isoveli Virginio Lunardi on kelpo hyppäjä ollut ja nuorempi veli vielä tapailee V-tyyliä. Hän tosin on hypännyt tällä kaudella tosi hyviä hyppyjä ja nyt oli vähän vaikeuksia hypyssä. On ollut hivenen epävarma kuitenkin. Se on aina tämmöis uudessa tyylissä, niin kuin moneen kertaan on tullut kerrottua, niin kilpailukauden aikana muuttaminen on aika vaikeaa. Ivani tosin on hypännyt jo kyllä pitemmän aikaa tällä tyylillä. Uskoisin, että ensi vuonna hänelläkin on ehkä vakaampi vuosi. Saa hyppyjä taakse tällä V-tyyli. Lunardin hypylle tuli mittaa 83 metriä. Tämä mies ei varmasti ollut ensimmäisen kierroksen hyppyynsä tyytyväinen. Sijoitus 14, hypylä mittaa vain 95 metriä ja kun kysymyksessä on olympiavoittaja, niin häneltä sopii ja pitääkin odottaa huomattavasti parempia suorituksia. Ernst Vettori. Ja nyt näkee kyllä alkulennosta, että nyt mennään pitkälle ja kyllä se pitkälle menikin. Se ikään kuin kohahti hyppyripöydältä, eli hänellä on todella tehokas tavaramerkki tuossa ponnistuksessa. Ersti, näin hyppy osuu hyvin kohdalle ja tällä kertaa Ersti pääsee hyvin hypyn mukaan. Nyt on vähän liian myöhään kuitenkin kääntää tätä hyppyä vientiasentoon, että varmasti hyppy olisi voinut mennä muuten vieläkin pitemmän. Mittaa tulee kuitenkin komeasti 115,5 metriä toistaiseksi. Tämän kilpailun yksi parhaita hyppyjä, yhteispisteet 196 ja itävaltalainen menee selvästi keulaan. Vettori, Essin, Dufner siinä kolmen kärki, kun Slovenian Matias Zupan on sitten valmiina antamaan omat, voisiko nyt sanoa vaikka kommenttinsa Vettorin äskeiseen hyppyyn. Kovat täytyy kyllä kommentit olla, jos niin pitkälle meinataan mennä, mutta mitäs, katsotaan miehen hyppy ensin ja puhutaan vasta sitten ja kyllä Zupan jää huomattavasti pienemmille pituuksille. Yritystä ainakin näytti olevan kovasti ja se sai aikaan sen, että sukset nousivat vähän pystyyn ja toinen suksi jopa löi rintaan, että siinä kyllä menetettiin metrejä huomattavasti. Tasaista työtä kuitenkin, vain puoli metriä vähemmän kuin ensimmäisellä kierroksella, mutta nämä toisen kierroksen hypyt ovat selvästi osoittaneet, että kyllä siellä lähes joka mies
parantaa, ellei nyt mitään ihmeellistä tuossa tapahdu. Raimo Ylipullinkin pitäisi sitten pystyä parantamaan huomattavasti tuota ensimmäisen kierroksen suoritustaan. Ja siinä nyt sitten jälleen vähän mietiskellään ja etsitään sitä. Ja samaan aikaan mies katselee ja näkee sieltä sadat Suomen liput, jotka liehuvat ja kannustavat hänet. Toivon mukaan erinomaisen hyvään suoritukseen. Raimo Ylipulli oli siis ensimmäisen kierroksen jälkeen 12. kun Ernst Vettori siellä odottelee tietysti kilpakumppaneita ja katselee, että millä tavalla he pystyvät vastaamaan hänen 115,5 metrin ponkaisuunsa. Rami tarvitsee 112 pistettä noin suurin piirtein siirtyäkseen kärkeen. Ja sehän tietää sitä, että hypyn täytyy olla reilusti tuollainen 110 metrin. Kyllä. Kyllä tässä nyt selvästi huomataan se, että tässä tämä pienikin vauhdin lisäys niin auttaa heti hyppääjää. Se on pienestä kiinni tässä mäessä. Tässäkin, niin kuin laulussakin. Ja sieltä Ylipuli tulee hyppyrinokalle ja lieviä vaikeuksia siinä nyt oli, mutta hän sai jossain vaiheessa ehkä koottua tuon hypyn, mutta siitä huolimatta se sitten kuitenkin epäonnistui noin pituuden osalta. Joo, kyllä toi alku on niin merkittävä, että jos siinä tulee jotain hämminkiä, niin sitä on hirveän vaikea sitten saada todella lentämään. Ramilla oli alussa vaikeuksia saada suksia mukaan siihen hyppyyn ja ehkä hyppy oli liikaa kiertymässä yli tämän takia just ja joutui odottamaan niitä suksia, sit kun sukset tulivat, niin ne tulevat yleensä liian voimakkaasti ja vievät vauhtia hypystä pois. Ylipulli viidenneksi 160,9. Stefan Sünder, Sveitsi. 97,5 metriä ovat hänen metrinsä ensimmäiseltä kierrokselta. Ja vielä kertaalleen siis toisen kierroksen parhaat hypyt, Vettori, joka juuri siellä katselee Zündiä tuonne riuulle, 115,5 metriä. Mihal Jessinen 108,5 metriä, Silvain Freiholz Sveitsi 105,5 metriä. Ja sitten sieltä löytyy vielä muun muassa Franzi Petek, joka on hypännyt 100 metriä tällä toisella kierroksella, siinä muutama poiminta. Ei ole Stefanilla hyppy ihan putkessa tällä hetkellä. Hän itsekin sanoi, kun tuossa eilispäivänä juttelin, niin että vähän joutuu hakemaan hyppyä, että semmoista varmuutta ei ole löytynyt. Ja tästäkin kuvasta näette, että Stefan ei päässyt tuohon meidän kuvaruutuumme. 94 metriä tulee mittaa ja tuo videomittauslaite siis lahjomattomasti kertoo sen hypyn pituuden, mikä kulloinkin tulee. Andreas Felder ensimmäisen kierroksen jälkeen 10. ja nyt on Andy sitten kovan paikan edessä, jos aikoo kamppailla täällä Salpausselän Suurmäen voitosta. Iloinen veli Kulta Vettori siellä odottelee hyvää ystävänsä ja kanssakilpailijansa ja katsotaan mikä on Andyn vastaus tuohon Vettori 115,5 metriä. Varsin pitkälle, Andykin painaa kyllä nyt, että kyllä siinä vähän näytettiin kaverille, että kyllä sitä vanha herrakin vielä osaa, kun tarve vaatii. Kyllä Andyllä taitoa ja halukkuutta pitkin hyppyihin on. Hän on vähän tietysti semmoinen, jos ylilataustakin tulee, niin siinä on aina vähän vaikeaa. Alku on vähän raskaan näköinen tässä Andyllä, mutta sen jälkeen Andy on kyllä taitava ilmassa. Erittäin hyvin kurottaa suksien yli ja ojentaa hyppyä aivan oikealla tavalla, eli ei pyri painamaan sitä yläropalla puhki. 114,5 metriä tuli Andylle mittaa ja se tietää sitä, että mies nousee kärkeen. 199,5 hänen yhteispisteensä. Itävallalla tällä hetkellä kaksoisjohto, kun ehdottomasti ensimmäisen kierroksen miellyttävin yllätys ainakin suomalaisittain on tässä teillä kuvissa. Olli Happonen, 102 metriä. Ja silloin sijoitus komeasti 9. Ja nyt jos poika pistää samanlaisen potkun tuossa reilun 100 metriä, niin se olisi maailmankapin pisteille tänään mahdollisuus. Ja se olisi kyllä todella hieno suoritus. Ja nyt sitten jännitetään. Tietysti peukut pystyy siellä Ollinkin kotimaisemissa, että miten nuorukainen selviää. Kyllä tässä mahdollisesti paineet kasvavat liian suureksi ja yrittämisen halu nousi edelle niin kuin tämän normaali ajattelu, mitä nyt sitten tässä niin kuin pitäisi noudattaa. Eli pitäisi vaan suorittaa hyppy kerrallaan ja unohtaa edelliset suoritukset ja tehdä taas uusi suoritus, joka sitten mahdollistaisi niin kuin ne parhaat ominaisuudet hyppyripöydällä. Ja yleensä niin on nähty, että tämmöinen liika yrittäminen, niin se kyllä kostautuu aika rajustikin. Ja tässä tilanteessa juuri Toni Nieminen eroaa muista näistä nuorista kavereista, kun Jirsi Parma tulee jo tornista alas.
levittää tuon veen kyllä tuossa alussa ainakin todella leveälle, ja sitten siellä tapahtuu taas tuota vaappumista ja vähän se veekin muuttuu tuo kulma siinä matkan varrella. Tässä nähdään juuri tyypillinen vaikeus silloin, kun hyppy alkaa keinumaan, niin se yleensä tahtoo jäädä lyhyeksi silloin. Jos ainoastaan sukset vähän vaapuvat ja kuitenkin lentoasento säilyy, niin silloin se ei vaikuta niin paljon mittaan, mutta silloin kun koko systeemi alkaa heilua, että mies ja sukset heiluu, niin silloin kyllä hyppy jää yleensä lyhyeksi. Parma menee viidenneksi. Itävallan Andreas Goldberger. Ja maamiehet siellä katsovat, että jokohan tässä vaiheessa saataisiin kolmoisjohto kilpailussa. Mutta ei saada. Kyllä vai sun näköistä. Vai sun näköistä. Kyllä, todella Goldbergerin hyppy oli jo ensimmäisellä kierroksella sellainen, että hän sai ihmeen hyvin sen koottua ja vei sen todella yli 100 metrin, mutta nyt sitten nuo vaikeudet ovat sellaiset, että mittaa kyllä hypylle tulee tosi vähän. Siinä taitaa parikymmentä metriä pudota pois, kyllä 81 metriä ainoastaan, ja sijoitus putoaa myöskin sitten todella paljon siitä, mitä miehellä oli tuon ensimmäisen kierroksen hypyn jälkeen. Kuuden kärki on enää jäljellä, ja pikkuhiljaa päästään sitten itse siihen tilanteeseen, että kuka on tämän päivän selän suurmäen sankari. Slovenian Samo Kostisa on ensimmäisenä tuota sankarin viittaa itselleen hamuamassa 102 metriä ensimmäisellä kierroksella. Samo on myös semmoinen iloinen veikko, joka tietysti tästä hypystä ei ole kovin onnellinen, mutta yleensä hän ei välttämättä tuttaa mitään ihan kärkipään hyppyä, mutta siitä huolimatta usein näyttää mielensä myönteisellä tavalla. Hän on tämmöinen Franci Petek-tyyppinen kaveri kanssa, että iloisia poikia nämä Slovenian pojat. Niin kuin varmasti ovat myöskin ne kaksi japanilaista, jotka todella ovat ensimmäisen kierroksen jälkeen viiden parhaan joukossa. Tässä heistä ensimmäinen riuulla valmiina. Noriaki Kasai, Japani. 108 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ja nyt sitten samanlainen potku, niin mies nousee kilpailussa kärkeen. Ja vaikeuksia on valtavasti tuon ilmalennon aikana. Nyt hän ei pysty kyllä niitä korjaamaan niin kuin ensimmäisellä kierroksella. Niin, kyllä mä tässäkin niin kuin laittaisin tämän yrittämisen piikkiin näitä vaikeuksia. Että kyllä kun sitten oikein tosissaan yritetään ja paikat on vähän liian jännittyneet, niin se aiheuttaa semmoisia ylitse pääsemättömiä vaikeuksia. Niitä on hirveän vaikea sitten enää tuolla ilmalennon aikana niin kuin rentouttaa tai mukautua siihen ilmalentoon. Siinä alkaa kierrettä tapahtua toiseen suuntaan, ja sitten kun korjataan, niin sitten se keikahtaa toiseen suuntaan. Ja jälleen itävaltalaiskaksikko odottaa, että pystyykö Heinz Kuttin kiilaamaan tuonne kärkeen. Pitkä, komea, tyylikäs hyppää, ja 94,3 oli tuo nopeushyppyri nokalla, mutta Heinzin pituuskaan ei kyllä ihan taida riittää kaksikolle. Felder, Vettori. Felder siis kärjessä, Vettori kakkosena. Mutta kyllä, Kuttinkin pitkälle menee, ei siitä pääse yhtään minnekään. Kyllä, hyppy näyttää hyvältä, se osuu suhteellisen hyvin kohdalleen. Heinz on erittäin hyvä lentäjä. Tässä nähdään pitkässä miehessä tämä lentämisen taito, kuinka hän venyttää tuonne suksien päälle ja ahnaasti imee niitä metrejä. Ja menee kärkeen. 215,8 pistettä, eli kyllä siinä mittaa sille hypylle sitten lopulta tuli. Kolmen kärki on Itävallan hallussa. Ja nyt sitten seuraavana tulossa vielä Werner Rathmeier. Ja maa on sama, eli Itävalta. Kyllä tässä nyt sitten on melkoista Itävallan riemujuhlaa tulossa, kun maailmankapin tämänhetkinen kärkimies on jo sitten hyppyri nokalla. Ja voimakkaassa, rohkeassa nojassa hän painaa. Ei ole ajoitukset kyllä kohdallaan, ja se tuottaa hirveästi Wernerille vaikeuksia. Hän ei meinaa onnistua tuossa hyppyrin nokalla löytämään semmoista sopivaa kohtaa, että mistä se lähtee liikkeelle. Mielikuva on hävinnyt, se tulee rajusti ohi, ja hän kyllä yrittää sen paikata hyvällä suunnalla, mutta se kuitenkaan ei lähde kiertämään oikein päin. Hän putoaa liikaa alaspäin, ja siitä on vaikea saada niin kuin metriä riittävästi. Vain kahdella miehellä on enää mahdollisuus sotkea tuo Itävallan kolmoisjohto. Heistä ensimmäisenä sieltä on tulossa Japanin Masahiko Harada.
Tässä näin. Peräti 111 metriä ensimmäisellä kierroksella, 107,3 pistettä ja tuollainen samanlainen hyppy, noin 111-112 metriä riittäisi viemään hänet ohi Kuttinin, joka juuri siinä kuvassa seuraili tilannetta. Ja Masa on kans tämmönen hilpeä tyyppi, Masa on oikein mukava kaveri. On tosiaankin ollut Suomessa harjoittelemassa pari vuotta sitten ja ilmeisesti joitakin oppeja on tarttunut vaatteisiin. Ja katsotaan miten ne opit nyt purevat tällä toisella kierroksella. Hyvänäköisessä asennossa hän sieltä tulee, lentää, mutta ei kyllä lennä riittävän pitkälle. Masan hyppy ei kiertänyt alusta oikein. Hän joutui odottamaan aika kauan sitä hyppyä, että hän pääsee sitä viemään ja sen jälkeen siitä oli sitten vauhti pois. Tässä me nähdään, aika kauan kestää, kun Masa pääsee kunnon lentoasentoon. Nyt hän kyllä sitä vie tyylikkäästi sitten, kun hän pääsee sinne hyvin päälle. Mutta alussa metrit menetetty. 100,5 metriä kuitenkin hienosti neljänneksi tässä vaiheessa ja kyllä siinä on syytä hymyillä. Ja vain sitten Toni Niemisellä on enää mahdollisuus rikkoa tuo Itävallan kolmen kärki. Kuttin Felder Vettori, siinä tämänhetkinen tilanne, 113 metriä ensimmäiseltä kierrokselta. Toni tarvitsee noin 105 pistettä siirtyäkseen kärkeen ja voittaakseen tämän Salpausselän suurmäen kilpailun. Ja siitä lähtee Toni ponnistus voimakkaana, kuten aina. Hyvä lentoasento pitkälle, menee hirvittävän pitkälle ja täysin ylivoimaiseen voittoon. Jälleen kerran Toni Nieminen lunastaa ne lupaukset tavallaan, mitä ei tietenkään ole luvattu, vaan mitkä ovat ihmisten mielissä. Valtavan hieno hyppy kokonaisuudessaan ja todellakin ylivoimainen voitto. Ja onko sitten mäkiennätys tullut? Kyllä! Tulostaulu kertoo, että 125 metriä, se tietäisi uutta mäkiennätystä. Ja näin Steve Collinsin reilut 10 vuotta vanha ennätys on sitten pois pyyhittyä kauraa. Todella mahtava hyppy. Joo, kyllä Toni osuu nyt. Hän paikkaa sen virheen, mikä ensimmäisellä kierroksella oli. Toni pääsee hyvin matkaan hyppyyn. Erittäin tyylikkäästi. Tätä nyt ei oikein voi sanoilla niin kuin sillä lailla peilata enää. Tässä on niin kuin kaikki se, mitä nyt tällä kertaa maailmassa osataan, joka sitten on kaikkien katseltavissa. Tässä on vielä niin kuin näyttävä loppu siitä, että Tonin ei tarvitse sitä väkisin viedä. Hän voi tehdä siihen näyttävän alastulon. Edellisessä hypyssä hän joutui niin viemään sen loppuun asti, että se oli vaikea tehdä se alastulo. Ja todella niin kuin Janne sanoi, niin katsotaan tässä. Maailman paras mäkimies tällä hetkellä. Ja nyt voivat sitten myöskin kaikki mäki-ihmiset olla siitä tyytyväisiä, että mäkiennätys on vihdoinkin kotimaisemissa, 243 pistettä ja ylivoimainen voitto täällä Salpausselän suurmäen kilpailussa, joka myöskin oli maailmankapin osakilpailu. Ja tämähän tietää sitä, että Toni Nieminen on liittynyt näiden hyppäjien joukkoon, jotka ovat pystyneet valloittamaan sekä normaalimäen että suurmäen samana vuonna. Jari Puikkonen muun muassa kuuluu näihin miehiin. Vuosi oli silloin 81, kun Janne teki tämän saman tempun. Ja nyt sen on sitten tehnyt näidenkin tyttöjen ja monen muun suomalaisen idoli Toni Nieminen, joka on omalla hienolla käyttäytymisellään myöskin saanut aikaan sen, että tämä mäkihyppy-innostus täällä Lahdessa sekä koko valtakunnassa ja myöskin maailmalla on entistä voimakkaammin mennyt ja tulee varmasti myöskin menemään eteenpäin. Täällä on Janne Junnu ja Pilvin Pimein. Ja sitten tässä Salpausselän kisojen suurmäen lopputulokset. Toni Nieminen voittaja, pistein 243. Kakkosena Itävallan Heinz Kuttin, kolmantena Itävallan Andreas Felder, neljäntenä Itävallan Ernst Vettori. Todella vahva itävaltalaispanos. Viidentenä mukavasti Japanin Masahiko Harada. Kuudentena hänen maanmiehensä Norjaki Kasai ja samalla siellä myöskin Itävallan Werner Rathmeier. Ja sitten kahdeksantena IVY:n Mihail Jessin. Ja tässä sijat 9-16 ja sieltä löytyy sieltä 13 Suomen Raimo Ylipulli. On oikein kiva, että Rami pääsi pisteille. Se teki ihan hyvää jälkeä. Kyllä, ja muistattehan, että maailmankapin osakilpailussa 15 parasta pääsee maailmankapin pisteille. Vesa Hakala 17, Risto Laakkonen 19, Jani Soininen 22. Siinä tämän listan suomalaisnimet. Ja Happosen Olli, joka ensimmäisellä kierroksella oli hienosti yhdeksäntenä, tippui sitten lopulta sijalle 30.